Tällä videolla luodaan katsaus kaikkiin niihin mekanismeihin, joilla ihmiselimistö puolustautuu mikrobeja vastaan. Ihmisen elimistö tarjoaa erinomaisen kasvualustan monenlaisille mikrobeille, sillä ihmiselimistössä on tarjolla orgaanisia molekyylejä, lämpöä ja kosteutta. Suurin osa ihmisen kanssa elävistä mikrobeista on vaarattomia, mutta osa on ihmiselle erittäin haitallisia yleensä erittämiensä myrkkyjen takia. Sen vuoksi elimistön täytyy puolustautua näitä mikrobeja vastaan ja yrittää mahdollisimman tehokkaasti torjua infektiot. Elimistön puolustus voidaan jakaa kolmeen eri puolustusrintamaan. Ensimmäinen, jonka kehoon pyrkivä mikrobi kohtaa, on ulkoinen puolustus. Jos mikrobi läpäisee ulkoisen puolustuksen, se saattaa kohdata kaksi eri sisäistä puolustusta joista toinen on epäspesifi, eli ei kohdistu nimenomaan tähän mikrobityyppiin, ja toinen on spesifi, joka kohdistuu nimenomaan tähän tiettyyn mikrobilajiin. Katsotaan tarkemmin näitä kolmea eri puolustustyyppiä. Ulkoiseen puolustukseen kuuluu kaikki se, mikä yrittää estää mikrobeja pääsemästä kehon sisätilaan. Tähän kuuluu siis iho, ja limakalvot paitsi esimerkiksi suun ja genitaalien limakalvojen, niin mikrobien kannalta ruoansulatuskanavan voidaan katsoa kuuluvan vielä kehon ulkotilaan, sillä ruoansulatuskanavan pinta valikoi tarkasti, mitä päästetään sisälle ja mitä ei. Ja vielä lisäksi ihon ja limakalvon eritteet ovat tärkeä osa tätä puolustusta. Iho ja limakalvot muodostavat tiiviin läpipääsemättömän kerroksen, joka ehjänä suojaa erittäin hyvin mikrobien sisäänpääsyltä, tosin naarmuuntuu ja rikkoutuu helposti. Ja katsotaan vielä näitä ihon ja limakalvon eritteitä, jotka suojaavat. Eli hiki on, kuten monet kehon eritteet, lievästi hapanta ja sisältää monia mikrobeja tuhoavia entsyymeitä. Lisäksi iholla elää monia ihmisen kanssa symbioottisia vaarattomia bakteereita, jotka pystyvät estämään ihmiselle haitallisten bakteerien lisääntymisen iholla kilpailemalla niiden kanssa. Lima, jota erittyy muun muassa hengityselimissä, suojaa fyysisesti mikrobeja vastaan ja hengityselimistön lima lisäksi hengityselimistön värekarvojen toiminnan ansiosta kulkeutuu jatkuvasti kohti nielua, joten siihen tarttuneet mikrobit joutuvat nieluun ja sen kautta mahaan, missä ne tuhoutuvat. Mahaneste on nimittäin erittäin hapanta, mikä auttaa mikrobien tuhoamisessa. Sen pH on noin kaksi. Sylki on jonkin verran antibakteerista ja lisäksi kuljettaa myös jatkuvasti bakteereita mahaan, missä ne tuhoutuvat. Ja vielä kyynelneste lievästi antibakteerista ja huuhtelee jatkuvasti silmiä, jotta silmiä infektoivat mikrobit joutuisivat kyynelnesteen mukana ensin nenään, sitten nieluun ja lopulta sieltä jälleen mahaan. Katsotaan sitten, miten toimii sisäinen epäspesifi puolustus. Epäspesifiin sisäiseen puolustukseen kuuluvat olennaisena osana syöjäsolut, jotka tuhoavat ja hajottavat elimistölle vieraita soluja, infektoituneita soluja ja vaurioituneita soluja. Näistä tärkeimpiä ovat muun muassa neutrofiilit ja makrofagit. Nämä ovat siis valkosoluja kaikki tyynni. Muitakin valkosoluja osallistuu tähän epäspesifiin puolustukseen, muun muassa niin sanotut luonnolliset tappajasolut, jotka myöskin kuuluvat valkosoluihin. Tulehdusreaktio on osa sisäistä epäspesifiä puolustusta, tulehdusta säätelevistä viestintäaineista tärkein on histamiini. Tulehdusreaktiossa paikallinen verenvertaus lisääntyy, paikalle pääsee paljon valkosoluja, jotka pystyvät sitten puolustautumaan infektiota vastaan. Ja tähän epäspesifiin puolustukseen liittyy vielä useita erilaisia proteiineja, jotka toimivat vasta-aineina ja viestintäaineina. Ja sitten on olemassa vielä tämä sisäinen spesifi Se perustuu siihen, että kehon omat vasta-aineet pystyy tunnistamaan tiettyjä antigeeneja, eli tässä tapauksessa antigeenit on eri patogeenien osia, joista jokainen on spesifi aivan tietylle vasta-aineelle. Ja tämän spesifin puolustuksen voi vielä jakaa kahteen osaan, toisaalta humoraaliseen, eli nestevälitteiseen puolustukseen, jossa tärkeässä osassa on ennen kaikkea B-lymfosyytit eli B-imusolut, ja toisaalta soluvälitteiseen puolustukseen, jossa tärkeässä osassa on ennen kaikkea T-lymfosyytit eli T-imusolut.